Studio Julmahuvi, hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamme. Puolituntisemme tarjoaa teille lyhyiden televisio-ohjelmien paketin kerran viikossa. Tänään muun muassa vakiosarjojemme Z-Salamapartio ja Pää kylmänä Nanook lisäksi ohjelmamme tarjoaa myös Studio Julmahuvin uutiset ja tänään mukana on myös Studiokeskustelu. Tänään puolituntisemme alkaa uudella vauhdikkaalla kotimaisella poliisisarjallamme, jossa kovaotteinen etsiväpari johdattaa meidät Helsingin sykkivään ja karuun alamaailmaan. Nyt siis Z-Salamapartio. Mä, jota myös Matsiksi haukutaan ja Rauski, ollaan oltu frendejä ihan pikkusklodista saakka. Oltiin samaan aikaan Skolessa Krunikassa ja hengattu niillä kulmilla samassa jengissä. Duuni ei ollut, kun luvut loppui Jepariopistossa. Me perustettiin Rauskin kanssa etsivä toimisto. Z-Salamapartio. Vetävä nimi vai mitä? Kaikki sujui kuin rasvattu. Sitten pikkuhiljaa alkoi homma hiipua. Meillä ei ollut mitään keikkaa ainakaan 2 kuukauteen. Alkoi olla jo pinna kireellä, kunnes yhtäkkiä eräänä aamuna. Etsivä toimisto. Z-Salamapartio, Mats puhelimessa. Mitä asia koskee? Hippi, kukapa muukaan. Aina ne riesa tämän päivän stadissa. No nyt tulispa kunnon sade, joka pyyhkisi alleen kaiken ton saastan. Ja siihen paskaa mä luen hipit, stallarit, kommarit ja revarit ja muut hihhulit, jotka vaikeuttaa Kekkosen duunia. Me otetaan tää tehtävä vastaan. Kuka se oli? Tyyppi ylemmältä portaalta. Otas mennyt duuniin? Jep, heitä rotsis niskaan. Mihin mennään? Parjostaa yhtä hippiä. Mitä meillä on? Sikalla. Ai Landella. Ravintola Seahorse, stupido. Soittaja oli Göran Frenkel, iso kiho. Se pyysi chiidaamaan hippiskloddinsa joken perään. Kuluttaa kuuleva aikaansa vetelittemellä baareissa ja kittaamalla keskaria pitkin katuja. Päätettiin napata se paska. Tällainen hipi chittaa röökaa ja dokaa. Rauski pidä varas. Okidoki. Mennään jututtaa tätä baarimigeen. Mats, mä tuun messiin. Kato, jos siellä tulee jotain rähinöitä. Mitä? Otit sen reikärauden mukaan? Ei, mut siikaa näet mun uusia skloboja. Mä voin skodiin niitä kroppaa. Vau, upea. Joo, mä satsasin. Kestilästi. No parhaimman näköiset läskärit, mitä mä oon ikinä nähnyt. Nää mun on ihan onnettomat, näissä on alle 6 sentin korno. No älä nyt jätkä viitti poraa. Sullahan on kantakaupungin suurimmat kaulukset. Ja siikaa nyt noita pellavan värisiä pulareita. Okei, sä oot oikeassa. Turha alkaa marise yksistään läskäreistä. Näytäs vielä näitä kenkiäs. Vau, upeet. Vakosametti käy sulle, ei mulle. Okei, mennään jututtaa kyyppäriin. Okei, mä tuun messiin. Mitä sä Salvo? Meillä on vähän pikkulinnut viserelle, että täällä kantelis asiakkaat kaljon ja omin luvin pöydästä toiseen. Kaljan saa kantaa pöydästä toisen ainoastaan tarjoilija. Kuule sä menetät lupasalta aika yksikö. Missä Joke on? Kuka? Joakim Frenkel, hippi. En minä tiedä. Juman Tjoikola, haluuks tää kundi alkeistunnin kunfua? Mitä? Kuule, tässä on todiste. Tämä on Afgaanin nukkaa. Hippi Turkista. Mats, chiikaa. Hey baby! Ho ho ho! Bingo. Välitä ennen sä mua siedä et lain. Kai toinen jo on sun mielessäs vain. Palava halu on rinnassa taas. Panna puita sun kaminaas. Panna puita sun kaminaas. Panna puita sun kaminaas. Pysytellään kannassa. Miten so? Maistuuks nuorelle miehelle pötkyllä tervaa ja nikotiini? No ei edelleenkään. Hitto Soiko, onks sun pakko blaadaa täällä autossa? Mä olen tehnyt sopimuksen itteni kanssa, että mä lopetan sit koski maksaa yli 3 markkaa. Hitto kohta ei riitä fyrkat muuhun kuin röökaamista. Toi pilaa sun kondiksi. Kuvittelen jotain Lätsä-Pekka Päivärintaa vetämässä röökiä. Joo, mut kuule se Miru Chifter, se vetää röökiä. Noniin, just siksi se on 1,48 pitkä. Entäs vielä niitä uusia skloboja? Vau, upeet. Mistä sä sait fyrkkaa? Mä vein niitä vanhoja introja helppeen divariin. Duunihuoneelle. Joo. Etkä sä Oddet on vienyt sitä.
Missä oli se pitkä juttu tasavallan presidentin kesäkiertueesta? No vaari herää nyt, kuka semmoista hippiprogea enää viittii kuunnella? Ei, sillä uudella levyllä on aika kiva, progressiivinen ilme. Itse kuuntelit jotain Tabula Rasa. No musta niillä on ihan raikkaat sanat. Vaikka kyllä mä myönnän, että ne Mikko Alkolla voimakkaasti kantaa ottavat tekstit. Ne on joillekin vähän liikaa. Hipit. Oi pyssyt ja palaus. Niillä on joku kommuuni tuolla. Jumat suikulavats. Tästä taitaa nyt olla kysymyksessä paljon suurimman luokan juttu, kun mä osaatte edes kuvitella. Meidän on päästävä tuonne sisälle. Arvaa mitä? Mitä? Mulla on yksi tuttu Mirkku Komteatterin puvustusduunissa. Studio Julmahuvi ja uutiset, hyvää iltaa. Neuvottelut mahdollisen koko maan kattavan yleislakon välttämiseksi jatkuvat valtakunnansovittelija Jorma Suurkosken johdolla. Lakon uhka ei edelleenkään aamupäivään mennessä ollut väistynyt. Valtiohuoneelta raportoi Lasse Ernamo. Vaikka tällä valtiohuoneella neuvottelun osapuolet eivät ole liikahtaneetkaan asemistaan, Suurkoski ei kuitenkaan usko, että työtaistelu jatkuisi työntekijöiden etujen kustannuksella. No minun on mahdoton vastata tuohon, mutta kuten äsken sanoin, ne haluaa mahdollisimman nopea ratkaisuna molemmin puolin. Kiitos. Onko tämä nyt otettava niin, että niihin ei kosketa? No meidän puoli on kantansa jo 4 kertaa. No, niin, mutta onko se nyt tässä mukaan joku ratkaisu, että ne annetaan kuivua, että ei syödä viinereitä sitten ollenkaan? No mikä sä itse ne jakasit? Sano, olisit sä ilman? Mitä jos joku menisi pyytämään yhden lisäviinerin? Ja se joku olisi automaattisesti meidän puolta, eikö niin? No ei, minä voi mennä. Ei sä pysy kyllä siinä nyt. Täällä ei kukaan liikunut yhtään mihinkään, se on aivan varma. Tarvii aina meidän puolelta olla, kun tekee myönnytyksiä. No jos puolitetaan. Puolitetaan? Vai puolitetaan? Ei, se on 6 kokonaista ja 1 puoliksi, niin se on 8. Kukas se tämä nyt? Onko tää jotain teidän uusia? Ei. Siis puolitetaan, niinkö? Ja kukakohan sen puolituksen tekee sitten? Niin, kuka? Ja onko sulla mitään taavistusta? Mitä hillosilmäinen tapahtuu, kun se puolitetaan? Kuinka paljon se jää lautaselle ja kuinka paljon veitsen? Ja kukakohan sen veitsen nyt sitten nuolee? Siinä ja kaverit, eikö niin? Niinhän sä ajattelit. Ei, kun valitkoon nyt. Hei, ottakaa vissytkin, kun kerran ruohonjuomaa alatte. Tietää kaikki. Vielä täältä tulee kotiavaimet, Tietää Seija. Seppi nyt ruonit. Puros oli se. Niin, miten ne vissyt? Seppo! Asia tappelee, ei ihmiset! Studio Julmahovin uutistoimitus seuraa neuvottelujen edistymistä taukoamatta. Itärajan yhä suuremmaksi ongelmaksi on muodostumassa Karjalan salakuljetus rajan yli Suomeen. Vaikka kontrollia on raja-asemilla kiristetty, kulkeutuu Suomeen vuosittain tuhansia kiloja Karjalan maa-ainesta. Karjalan salakuljetus saa jatkuvasti uusia muotoja, eikä kekseliäisyyskään ole esteenä arvokasta maa-ainesta kätkettäessä. Tulliviranomaiset joutuvat kattavan seulonnan sijaan tyytymään pistotarkastuksiin, jotka syövät runsaasti kallisarvoista työvoimaa. Salakuljetuksen muodoissa ja määrissä on kuitenkin selviä eroja. No se on ihan muutamasta grammasta tonne 200 kiloa jopa. Tää on mennyt ihan selvästi nyt niin kuin ammattimaisemmaksi.
ensi alkuun tätä teki nämä Karjalan evakot ja väestö, joka ennen sotia asui siellä. Ja nyt se on mennyt ihan rikollisfirmojen käsiin tai liikojen. Niin hiekkakoiriahan meillä ei ole, mutta niitä kuitenkin parhaillaan koulutetaan. Ja hiekkasikoja. Kotiseuturakkauden pakottamat ikääntyneet salakuljettajat eivät usko Karjalan takaisin saamiseen poliittisin keinoin, vaan ottavat oikeuden omiin käsiinsä. Vanhukset siirtävät maata ammattisalakuljettajia vähäisempiä, mutta ajan mittaan silti huomattavia määriä. Paikallinen väestö ei voi ymmärtää, miksi heidän maillaan käydään röyhkeästi varkaissa. Ja just kun myös saatiin kaikki valmiiksi. Täällä on viety, metsät viedään kaikki. Tyhjää. Näillä resursseilla niin saadaan ainoastaan tuommoinen 10% salakuljettajista kiinni. No hiekkahan on helppo vielä löytää, mutta sitten savi, se on jo hyvin paljon vaikeampi. Siitähän pystyy muotoilemaan melkein mitä tahansa. Meillä on nyt suora yhteys Tallinnan kirjeenvaihtajaamme Eero Tähtiseen. Eero, miltä siellä Tallinnassa nyt näyttää? Hyvältä niin kuin ennenkin. Täällä ei Mirkku motkota. Ulos laivasta, taksi alle, tyttö päälle, pussi tyhjäksi. Markan känni, vaimolle, konvehti ja kivaan paperiin. Homma on siinä. Takaisin studioon. Takso. Eero Tähtinen, Tallinna. Ja sitten sää. Ja mä vai? Löytyykö Suomesta vielä nukkumalähiöitä? Niin, ehkä yksi sellainen, tai ainakin melkein sellainen. Laman runtelema aikammekaan ei ole pystynyt kitkemään yritteliäisyyttä lähiöyhteisöstä, joka on päättänyt tempaista ennenkuulumattomalla tavalla. Sitkeät ja puuhakkaat mellunmäkeläiset ovat nimittäin nukkuneet yhtäjaksoisesti jo 108 tuntia uskomattomasta 500 tunnin ennätystavoitteestaan. Meillä on nämä kaikki osallistujat on tästä ihan meidän nurkilta, tätä omaa melluporukkaa. Meitä on siellä vajaa 8 kappaletta ja osa on työttömänä ja osa on työssä käyviä ja sitten on sairauseläkkeellä oleva yksi. Me ollaan laskettu silleen, että 12 tunnin välein pidetään pissa- ja ravintopaussi. Muuten ruokitaan lennossa. Refleksi. Vauvoilla on sama. Nukutko? Sä hereillä? Et korsaatko mitään? Nukutko? 2 varoitusta on nyt annettu. Ja ihan syystä. Tarkistuskierros on kerran tunnissa. Täällä muuten sitten sellaista ihan yleistä silmälläpitoa. Mitään laitteita ei ole. Niin, jolla voisi tarkistaa, että nukkuuko joku vai ei. Niin. Tänne on tullut uusi sana. Kuulitko? Tuohon on tullut uusi sana. John. Tuosta on nyt kumitettu tuo pitkä ja siihen on tullut tuo John. No mites teidän oma nukkuminen? Onko siihen mitään mahdollisuutta? Ei mitään mahdollisuutta. Yksi kuitenkin saa valvoa vai? Ei. Jussi nukkuu aina silmät auki. Se on lapsesta asti nukkunut silmät auki. Se on sitähän oltiin alkuvaiheessa diskaamassa ja moneen kertaan, mutta ei se on hereillä ihan toisenlainen. Se on varsinainen pulpattaja. Koko ajan suu käy niinku papupatas. Se alkaa REM-vaihe alkaa hyvin harvinaista yleensä näkee vaan silmäluomien läpi. Pyrittekö te Guinnessin ennätysten kirjaan vai kerätäänkö tässä varoja hyvän tekeväisyyteen? Ei, ihan vaan saadaan huomiota ja saadaan päteä. Kun nuori mies nukkuu, niin se on kuin pistäisi rahaa pankkiin, vai kuinka, Sakari? Niin. Watch my back, sanoi Kyttyräselkä. Sakari varmasti tarkoitti, että nyt mennään seuraavaksi urheiluun. Tauno, mitä meillä tänään urheilussa on tarjolla muun muassa? No, meillä on hieman tietoa siitä, kuinka Formula 3000-luokan harjoitukset ovat Silverstoneissa käynnistyneet ja sen jälkeen matkaamme Ira Kyrklundin mukana Hampuriin katsastamaan vuoden 2004 kouluratsastuksen EM-areenan.
Tarkemmin ajateltuna me menemmekin eteenpäin ohjelmassa hetkisen kuluttua. Tänä iltana palaa ruutuun selvännäkijä poliisi James Darker amerikkalaisessa jännityssarjassa Pimeyden tyyny. He's okay, let him through. Douglas. Glad you can make it, James. I wanted you to see this. Oh, yeah? What do we got here? Some kid found him while looking for his ball. They told this kid hasn't spoken since. Cause of death? Beats me. Looks like this poor bastard's been through a grinder. Anything? This man didn't want to die. I knew it. Somebody call the squad. God damn it, I knew it. Shit. Shit. Has he arrived? The Sharkman? Sure. Sharkman? Aye. Wait a minute. He's not the Sharkman. What? This man's an imposter. What? Take him away. You'll pay for this. You're here. I'll cost. If he was the Sharkman, then what? Here he is. The Sharkman. Seuraavaksi jatkamme uudella hyytävän hauskalla komediasarjallamme, jossa seuraamme napajäätiköllä eristyksessä asuvan Eskimo-perheen arkisia toilailuja. Seuraavaksi siis pääkylmänä Nanook.
Scusi. Guarda, grande Maxima. Magnifico. Studio Julmahuvi. Fantastico. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo, dorime, ameno, o mandare imperavi, ameno, dimere, matiremo, ameno. Umanare imperavi, munare, ameno, umanare imperavi, munare, ameno, ameno dore, ameno dorime, ameno dorime, ameno Meillä on Studio Julmahuvin vieraana tänään 3 linja-autoa ammatikseen ajavaa kuljettajaa. Tervetuloa. Kiitos. Me näemme tässä edellä otteen teille kaikille varmasti tutusta pitkän matkan linjojen ongelmasta. Miten yleistä tällainen metelöinti ja häiriköinti autoissa on? On se tuommoistakin joskus. Ei tietenkään aina. Ei. Yleisen häirikkö on ehkä sellainen lipuhinnan kyselijä. Mutta rumpalitapauksia nyt ehkä ollut 2-3. No, mites pitkän matkan ajossa? Siellähän istumista kertyy tuntitolkulla. Tuottaako se ongelmia? Puristaako univormuja mistä kohtaa? Kyllä se puristaa. Tästä seudulta. Ja sit pitää tehdä niinku näin ja sit aika paljon näin. Entä niska- ja hartiasäryt, onko niistä ollut vaiva? Kyllähän se kivistä. Joo. Tosta. Tästä kohtaa. Joo. Just siitä. Just noin. Ai. Mitäs tykkäättekö itse siitä, että kaveri tarttuu heti suoraan kaluun? Joo. Jo perinteeksi muodostunut vuoden lehdenjakajakilpailumme on edennyt finaaliin asti. Sinäkin voit vaikuttaa ja valita suosikkisi puhelinäänestyksessämme. Mutta katsotaanpa vielä kerran finalistiemme tyylinäytteet. Moi, mä oon Rami, 19-vuotias lehdenjakaja pääkaupunkiseudulla. Kai se on se nopeus. Lapsena halusi olla Jaguari tai Leopardi. Tietysti jossain vaiheessa tulee tietoisuus vasta, että ei ihminen voi olla ihan eläin. Koko ajan vaan yrittää laajentaa sitä omaa jakoaluetta ja sitä kautta sitten kaivaa esiin omiin rajoja. Käyn niin kuin sotaa itteni kanssa. Yrittää jotenkin taistelemalla laajentaa sitä omaa aluetta. Mikä Ramimaa tai mikä se on.
Terve, minä olen Seppo, 30 ja Rovaniemeltä kotoisin. Minä olen täällä Helsingissä jakanut nyt 4 vuotta kohta. Ja oikeastaan minä olen toiminut 13 vuotta jo jakopäänä. Kylmä kahvi kaunista, niin minä jo ainakin kahvin kuumana, että niin se ainakin rauhassa jakkaa se, mikä jakkaa. No minä tykkään, Helsingissä on hyvä se, että kun niitä vanhoja taloja, Rovaniemellä ei juuri niitä ole ollenkaan, niin niissä on tavallaan, kun ne on isompia ja väliempiä, niin niissä on myöskin tavallaan niin kuin parempi ääni. Että nämä uudet talot on niin tunkkaiseksi rakennettu, että niissä tavallaan niin kuin on niin tunkkainen jakkaa. Ampua! Jaksetaan ampua! Hei ja moi, olen Jouni, 31-vuotias postinkantaja Kokkolasta. Kaverit sanoo posteli Jouniksi. Mulla on itsellä vähän arat silmät, niin mä tykkään jakaa pimeässä. Ja se on mun mielestä ystävällistä talon asukkaita kohtaan, koska kun sieltä ikkunasta tulee sitä valoa, niin sitten ei herää siihen. Mites täällä voidaan? Olen 26-vuotias lehdenjakaja Vantaalta. Minulle lehden jakaminen on muutakin kuin työ. Se on myös harrastus sekä elämäntapa. Pyrin levittämään ihmisille myöskin positiivista energiaa sekä hyviä fiiliksiä. Joskus jään hieromaan niskoja tai antamaan shiatsu-terapiaa tai moksausta. Joskus ihan pelkkä silmiin katsominen ja kädestä pitäminen asiakkaalle riittää. Hyvä, joo. Käydään pisulle laitetaan sitten. Tullaan. Kuka heistä on suosikkisi? Tule mukaan valitsemaan vuoden lehdenjakaja 1998. Ohjelmamme alkaa lähestyä loppuaan, mutta vilkaistaanpa vielä mitä ensi viikon ohjelmamme tuo mukanaan. Ensi jaksossamme alkunsa saa Muksuluuri. Puhelinohjelma, jossa väsymätön seikkailija Touko viihdyttää lapsia ja lapsenmielisiä katsojia. Avausjakson näemme myös uudesta poliisisarjastamme Ratkaisijat, jossa poliisipari Dieter ja Berner selvittävät outoa katoamistapausta Alppikylän hiihtokeskuksessa. Zintsi Apen Nikola. Kiitoksia hyvät katsojat, että vietitte kanssamme tämän puolituntisen. Ensi viikolla samaan aikaan, samalla kanavalla, Studio Julmahuvi. Hyvää viikonloppua.
Studio Julmahuvi, hyvää iltaa. Tervetuloa seuraamme puolen tunnin lyhyiden ohjelmien paketin pariin. Tänään muun muassa uusien sarjojemme Ratkaisijat ja Muksuluuri lisäksi Aikuiskoulutuskeskuksen Englannin taidot esiin -kampanja tuo ruutuun kieliohjelmasarjan Practical English Abu. Mutta ensin lähdemme katsomaan, kuinka viileä tunnelma vallitsee pohjoisten ystäviemme kodissa komediasarjassamme Pää kylmänä Nanuk.